Tällä tekniikkavideolla tehdään raitatyynyn päällinen. Raitatyynyn päällisessä käytetään aloituksena Judy's Magic Cast-On luomistekniikkaa, joka on saumaton luomistekniikka. Ja itse tyyny neulotaan sitten suljettuna neuleena. Tätä luomistekniikkaa varten tarvitset pyöräpuikot, mielellään vähintään metrin pituisella kaapelilla. Tyynyn aloitukseen kannattaa varata noin 2 metriä lankaa. Otetaan lanka, pujotetaan se puikkojen välistä siten, että langan häntä tulee täältä takaa. Ja vedetään sitten tarpeellinen määrä sitä lankaa tänne eteen. Kun langan häntä oli täällä takana, tuodaan se tästä eteen ja otetaan sitten lanka sormille näin, eli viedään etusormipeukalo täältä välistä ja molemmat hännät tuolta pikkurillin ja etusormen sisään tiukasti kiinni. Ja tässä on nyt ikään kuin aloitussilmukka ylemmällä puikolla. Tämän jälkeen lähdetään luomaan silmukoita. Tämä etusormen yli kulkeva lanka on siis kerältä tuleva lanka ja peukalolla on nyt se langan pää. Viedään ensin etusormen avulla kerältä tuleva lanka puikkojen alta, pujotetaan se välistä taakse. Tämän jälkeen otetaan tämä langan pää, eli peukalolta viedään lanka puikkojen välistä, puikkojen yläkautta ja takaisin taakse. Ja sellainen sopiva kiristys tässä vaiheessa on paikallaan. Eli viedään alakautta puikkojen välistä takaisin taakse ja tämän jälkeen puikkojen välistä yläkautta ja takaa takaisin paikoilleen. Ja tästä näkee nyt, että täällä on tällä hetkellä 4 + 4 silmukkaa, eli työssä yhteensä 8 silmukkaa. Silmukoita tarvitaan yhteensä 96, eli molemmilla puikoilla ja ne jatkuu tänne kaapelille hetken päästä, niin on 48 silmukkaa. Jatketaan siis kieputuksia. Molempien kiepautusten suunta on ikään kuin alhaalta ylös. Ja lanka kulkee aina tuolta puikkojen välistä. Nyt molemmilla puikoilla on 48 silmukkaa, eli luominen on valmis. Langat menevät täältä ristiin, mutta pyöräytetään vielä tämä peukalolla oleva langan pää tänne työn yläpuolelle ja vaihdetaan tässä vaiheessa puikot vasempaan käteen, näin. Otetaan sitten alemmasta puikosta kiinni, vedetään tänne vähän työskentelypituutta ja kerralta tuleva lanka otetaan neulomisasentoon tähän sormen päälle. Ja tämän jälkeen lähdetään neulomaan tämän ylemmän puikon silmukoita oikein. Näin on neulottu ensimmäinen puoli kerrosta. Otetaan tämän jälkeen kiinni täältä kaapelin päästä ja käännetään puikot toisinpäin. Eli äskeinen ylempi puikko, jolla neulottiin, käännetään vasempaan käteen tänne alas ja vedetään se tänne työskentelyasentoon. Ja täällä on nyt se aloitussilmukka ensimmäisenä, eli työ näyttää tässä vaiheessa tältä. Ja neulotaan sitten toinen puoli kerrosta oikein.
Näin on ensimmäinen kerros valmis. Kerroksen vaihtumiskohta kannattaa merkata tuolla silmukkamerkillä, niin pysyy sitten jatkossa kärryillä siitä, missä se kerros vaihtuu. Aina kun olet neulonut puoli kerrosta, vedetään toinen puikko ikään kuin työhön ja toinen työskentelyasentoon, jotta neulomista voi jatkaa. Ja tässä puolen kerroksen vaihtumiskohdassa kannattaa tarkkailla tätä viimeisen silmukan kireyttä, ettei kiristä sitä liikaa, mutta ei myöskään siten, että siihen jää hillittömän suurta silmukkaa tai lankajuoksua. Tällöin siitä tyynyn sivusta tulee sellainen kaunis ja näyttää siltä, että se jatkuu sileänä neuleena saumattomasti. Eli lähdetään nyt neulomaan seuraavaa kerrosta. Nyt tässä on ensimmäiset kerrokset neulottuna ja kurkataan tänne toiselle puolelle. Tätä Judy's Magic Gaston tekniikkaa ei turhaan kutsuta saumattomaksi, sillä kuten nähdään, näyttää, että täällä luomiskohdassa työ jatkuisi sileänä neuleena saumattomasti molempiin suuntiin. Neulotaan valkoisella yhteensä 7 kerrosta, eli tässä välissä on silloin 14 kerrosta ikään kuin jos laskee näiden puikkojen ja kaapeleiden välistä. Vaihdetaan sen jälkeen väriä. Nyt työssä on tarvittavat 7 kerrosta ja vaihdetaan sitten väriä. Neulotaan ensimmäinen kerros samoin kuten tähänkin asti. Eli kaikki silmukat oikein. Kun ensimmäinen kerros on neulottu, tulee värinvaihtokohtaan pieni vinkki. Eli kun haluaa sitä värinvaihtokohdasta saumattomamman, niin tehdään niin, että neulotaan toisen kerroksen ensimmäinen silmukka ikään kuin edellisen kerroksen silmukasta. Eli ei neulota sitä ensimmäisen kerroksen silmukkaa siitä värillisestä silmukasta, vaan edellisen kerroksen silmukasta. Ja sitten vähän kiristetään sitä lankaa. Näin toimien kerroksen vaihtumiskohdasta tulee saumattoman näköinen. Muut kerrokset aloitetaan ihan normaalisti. Eli ainoastaan värinvaihdon jälkeen toisen kerroksen ensimmäinen silmukka kannattaa neuloa sieltä edellisen kerroksen silmukasta. Jatketaan sileää neuletta suljettuna ja raidoitetaan tyynynpäällistä siten, että neulotaan se 7 kerrosta valkoisella, 7 tällä värillisellä ja toistetaan samaa raidoitusta vielä 4 kertaa ja neulotaan lopuksi 1 valkoinen raita. Eli tällöin on yhteensä 5 valkoista ja 4 värillistä raitaa.
Kun kaikki 9 raitaa on neulottu, päätellään silmukat joustavasti. Tämä tarkoittaa sitä, että päätellessä kannattaa kiinnittää huomiota neulottavien silmukoiden kireyteen, eli liian tiukasti ei kannata neuloa, ettei tämä päätysauma lähde kiristämään. Eli päättely tapahtuu siten, että neulotaan silmukka ja nostetaan edellinen silmukka neulotun yli. Ja ainakin aluksi kannattaa tarkistaa, että tämä päättelyreuna joustaa vähän, eli se ei ole tiukempi kuin tämä itse neulos. Kun kaikki silmukat on päätelty, vedetään vähän lankaa tuon viimeisen silmukan läpi ja katkaistaan lanka. Tämän jälkeen päätellään langat nurjalle ja joko höyrytetään tai kastellaan ja muotoillaan päällinen. Ja lopuksi ommellaan vetoketju.